Mutta hei, missä joukkueessa mä pelaan ensi kaudella? Se on nyt selvinnyt. Tässä videossa jatkuu unelmasarja, jossa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista. Näette mun ekat jäät kuukauteen sekä lisää mun nykykunnosta ja fiiliksistä, vähän torijuhlaa ja missä joukkueessa mä pelaan ensi kaudella. Paluu lomalta, vanhempainvapaalta siis, ja mullahan on itse asiassa viikko vielä vanhempainvapaata, mutta tää on nyt niinku, tää on sunnuntai, mä saan virallisesti tehdä töitä sunnuntaisin. Me ollaan menossa Red Bullin Wings for Life, tämmönen hyvän tekeväisyys. Joo, World Run, juoksutapahtuma. Että täällä juostaan semmoista virtuaalista autoa karkuun, sit kun auto saa kiinni, niin juoksu loppuu. Meillä on muksu kämpillä, vähän ollut kipeänä. Tämmöstä ihan pikku flunssaa nyt sopivasti juoksupäivään, mutta eiköhän se mene hyvä. Eiköhän tää mene ihan hyvin. Aika kylmä joo, mutta kohta kun juostaan, niin kyllä se siitä. Tää tulee olemaan todennäköisesti pisin, mitä mä oon ikinä juossut tänään. Siis oikeesti. Siis silloin, kun mun kunto oli niin sanotusti primissa silloin nuorempana teininä, niin silloinkin mä juoksin vaan niinku jotain maks puoli tuntia jossain juoksutesteissä. Tää on vähän pidempi. Eli se virtuaalinen auto siis, se antaa puoli tuntia etumatkaa ja sit se lähtee jahtaan jengiä. Käytännössä. Ja se ilmeisesti niinku nopeutuu koko aika. Noniin, juoksut juostu. Mä juoksin 14,5 kilsaa tunti 30 about. Mä oon kyllä tosi ylpeä sillä, että kuukausi sitten mä juoksin Cooperissa 2200. Että paljon on menty eteenpäin. Paljon sä juoksit? 9,76 oli virallinen. Niin, mä olin just ekaa 50 minuuttia tosi tyytyväinen. Sitten niinku kilsat 8-12, mä piti kävellä välillä. Just se, kun rupes pistää, se mua ärsytti. Mut sit loput 2-3 kilsaa, niin ne taas pystyi juoksemaan. Olis siellä 15 kyllä varmaan ilman kävelyä niin pystynyt. Mut toisaalta siitä sai vähän energiaa, kun käveli vähän. En tiedä. Ylipäätään positiivisesti yllättynyt. Vitsi, en oo kyllä niinku ikinä ollut näin hapoilla. Tai niinku, ei hapoilla edes, mutta paikat on niinku ihan, varsinkin pohkeat, niin ihan rikki. Switch mä en malta oottaa. Mä vedän sen uuden Cooperin sit heinäkuun lopussa. Nyt tuli isot odotukset siihen. Ja sitten, mistä kunnossa on, kun palaa jäälle ja varsinkin sitten niinku seuraavana kautena. Kamo, hyvä tästä tulee. Ja meidän Kertukin täytti eilen 4. Alright, tosta juoksusta minkä näitte, siitä on 2 viikkoa aikaa. Mulla oli tämmönen joku räkänuha tauti, en taas tiedä mikä, mutta tässä on pari viikkoa pitänyt ottaa easyä, niin en ole niinku käynyt jäällä urheiluun. Mulla on kyllä käynyt nyt puolen vuoden aikaa vähän huono säkä näiden sairausten kanssa. Mä oon 2 kertaa ollut nyt kipeänä ja molemmat jotenkin veny tosi pitkäksi. Mutta nyt ollaan taas terveydenkirjoissa ja tästä tää lähtee rullaa. Suomella on MM-kisat käynnissä, pelkkää dominointia sieltä asti. Niitä on ollut kiva katsoa tää kisastudioon, toivottavasti olette tykännyt. Ja mä täytin eilen 27 vuotta. Siinä on muuten koru, mikä Oona antoi. Tommonen leijonakoru. Ai että. Lätkämailla kädessä. On kova. Hyvä, ei parempaa lahjaa voisi toivoa. Ei kyllä tunnu yhtään erilaista olla 27. En mä tiedä mikä tässä pitäisi muuttua. Sanotaan näin, että iästä niinku... Sitten eteenpäin kun teette 23, niin kaikki on tuntunut aika samalta. Ehkä nyt on vaan se niinku tässä, että se 30 lähenee. Tai sillä, että se on niinku 3 vuoden päästä jo. Siis aivan niinku käsittämätöntä. Musta niinku tuntuu oikeesti, että niinku kaikkia sanoo, että aika menee nopeasti. Mutta se on totta. Tuntuu oikeesti, että niinku viikko sitten täytti 18. Se on niinku ihan älytöntä. Just sain uudet nettisivutkin itselläni. Linkki on muuten deskissä, jos haluatte käydä kattoo. Mä voin laittaa tähänkin vähän klippiä siitä, niin kokosin kuvia sinne sivulle. Sitten mä olin sillä, että ai vitsi, tääkin tapahtuma oli ja mä olin tuollakin ja sitten mulla on jotenkin ihan jäätävä huono muisti, kun unohtaakin vaan asioita, mitä oot tehnyt. Ja se nyt on varmaan aika normaali kaikilla varmaan jossain määrin sama. Tässä jaksojen välillä, vaikka ollut pitkä breikki, niin mulla on kyllä sali ollut kovassa käytössä ja juoksulenkit myös. Tänään on ollut semmonen päivä, että ei oo kyllä niinku jaksanut oikein. Että oli semmonen fiilis, että ei jaksa tehdä mitään lauantai-aamu, mutta on vaan niinku väkisin tehnyt. Ja näitä pitää tulla. Siis pitää oikeesti tänään ollut kyllä oli vähän heikko juoksu, kävi juoksaa ja nyt on tehnyt tässä vähän lihaskuntoa ja venytyksiä ja tämmöstä. Niin ollut vähän, en mä tiedä, vähän laiskaa, mutta parempi että tekee kuitenkin, että kun ei tee ollenkaan. Sitten se menee, jos sä tee,
Kaikilla on semmosia fiiliksiä välillä, ettei jaksa tehdä tai näin. Mutta se sitten erottuu pitkässä juoksussa, kun näinäkin päivinä jaksaa ainakin tehdä jotain. Mä laitan muuten paidan päälle, mä strippailen täällä. Ei varmaan muuten vielä näytä yhtään erilaiselta, mitä kuukausi sitten kun näytin itteni ilman paitaa. En mä tiedä, kunto varmaan mennyt vähän ylöspäin, mutta eikä tässä nyt ole niinku ideakaan olla mikään niinku Adonis, että semmonen perushyvä kunto ja eihän lätkämaalivahit muutenkaan niinku on niinku tiedätkö podareita tai mitään. Että mulla riittää semmonen perushyvä kunto ja sitten vähän paremmat näyttää ilman paitaa, mutta kyllä se tulee niinku tästä näin kun tekee. Mä oon sen verran laiha, että vatsat, kun vaan tekee vatsoja, niin ne saattaisi kyllä jossain vaiheessa tulla. Mutta mä näytän teille kanssa, mä siis sanoin ihan unelmajaksossa, että mä yritän ruveta tekemään sitä spagaattia. Siis se on mulle mulla on tosi huono venyvyys täältä. Et niinku, varmaan niinku liikkuvuus ja tälleen on kehittynyt, mutta kun en pääse. Ainakaan vielä. Mä oon niinku tässä asennossa yrittänyt aina niin pitkälle kuin mahdollista tälleen. Niinku jalat levälleen ja sitten yrittää niinku tässä venytellä aina niinku hetken joka päivä. Mutta siis mulla tuntuu ihan siis sikana täältä sisäreestä. Et mä en niinku oikeesti mennyt pidemmälle. En ilman, että joku niinku paikka menisi rikki. Et mä en tiedä. Saa nähdä, riittääks missään vaiheessa pagattiin. Mutta ehkä se ajan kanssa menee ja jotkuthan ihmiset ei pääse ollenkaan. Mutta yritetään parhaamme. Suomi voitti MM-kultaa, hei. Tässä on mun reaktio Heleniuksen voittomaaliin sekä vähän torjua. Helenius. Kamo! Ja Konsta Helenius on se alfa 20-vuotias! Millä viiksillä vielä? Okei, lähdetäänkö torille? Nyt poikasaunoo ihanaa. On meidän sauna, viina ja kirves. Ota nyt se tapparapaita pois. Mistä se viimeisen juna, kun tuli torille? Eihän mä kerennyt olla tuolla edes kuin joku tunti vajaa. Mä nyt ajattelin, että 2 asti tulee ainakin, mutta ei näköjään. Pitikäs Muksulle näyttää seuraavana päivänä, mitä oli missannut. Okei, mä oon kohta menossa jäälle ja mä haluan vaan puhua teille, että niinku missä mä käyn jäällä nyt kesän ajan ja mitä näissä tulevissa jaksoissa tuutte nyt näkemään. Eli ensinnäkin mä oon tän kesän semmosessa FCAAn kesäliigassa, missä mä olin myös viime vuonna, mistä te ette silloin ihan hirveästi nähnyt matskua silloin, mutta nyt tuutte näkemään. FCA on siis Suomen niinku semmonen korkeakoulusarja, missä voi pelaa lätkää ja sitten ne järjestää aina tommosen kesäliigan kesäsi. Siellä on just 3. divari pelaajia, opiskelijoita, jopa niinku pelaajia, jotkut pelaa jopa ammatikseen. Et siellä taso vaihtelee aika paljon. Mut siellä on ihan hyvä taso ja kiva päästä johonkin aina pelaamaan. Kesällä on aika harvassa. Tänä viikonloppu on myös katulätkäturnaus. Mä tiedän, että se on joidenkin suosikki. Taas koko kesän tulee. Me ollaan Helsingin karsinnoissa ja sitten jos päästään finaaliin, niin sitten niistäkin tulee vähän katulätkäkontsaa, mutta ensi jaksossa tästä enemmän. Ei tule tässä jaksossa vielä tulee katulätkää ja sitten Red Bullin kanssa on kanssa suunniteltu ihan siistejä jääjuttuja. Kyllä tässä kesänkin ajan nyt tapahtuu. Ja ei sitä ikinä tiedä mihin jäille tulee kutsua. Mut joo, mä menen nyt tonne FCA:n jäille, ekalle kesäliigan jäille ja nähdään siellä. Let's go! Jäällä ollaan pitkällä aikaa. Tuolla sanoo kaverille terveistä, kattoo äijä. Okei, totta kai. Anna mennä. Moro Leiskalle terveistä. Ja kiittäkäämme kun järkästetään. Tää on huikea. Eihän kesällä oikein muualle pääse jäille. Ei oo poraa. Ei kun ei lappua. Saadaan se jossain kohtaa varmaan. Okei, eli tolpat ei oo kiinni. Siitä kesä eikä seivi. Mä en ollut jäällä kuukauteen. Vähän tämmönen outo fiilis, mutta tää onko tehnyt ihan hyvä. Ja pitää jossain vaiheessa. Pitää vähän breikkejäkin tästä lätkästä. Ja eihän polvetkaan kestä sitä, että sä oot vuoden ympäri veskanen jäällä koko ajan. Vähän pomppi. No, eka perä. Vittu kun pomppii kaikki kiekko. Tuntui kyllä rehellisesti, että tatsi ihan pikkasen hukas tästä pienen tauon jälkeen. Niin kuin näitte. Kiekot pomppii ja meni pari maalia, mitä olisin halunnut kyllä takas. Vittu. Kato vaan veto.
Tämä toinen puoli. Ikävä menetys, että olisi kyllä pitänyt jäädä. Etukulma kiinni. Kuitenkin suorisvedois oli edelleen hyvä fiilis, eikä niillä tehtykään näillä jäljellä maalia. Tässä FCA kesäliigassa on siis 3 jengiä, pelaa pelejä vastakkain kesän ajan. Joka jäällä on 3 veskaria, että tulee aina vaihdeltua puolia ja oltuu välillä penkillä. Enemmän tää on silti vaan treenimästä pelailua. Eipä tässä breakin aikana mun ongelmakohat oo mihinkään hävinnyt. Vittu. Mä vittu huono poikkari. Kyllä tonne nyt pitäis kerätä. Jotenkin outo tilanne. Edelleen suoria vetoja oli kiva ottaa, ja niin kauan kun niitä tuli, niin olo pysyi mukavana, mutta sitten näissä on ikävämpi tunnelma. Ei oo helppoa tilanne. Oli hyvinkin CV mukana jäällä. Kyllä täälläkin saa tosi paljon ottaa maaliaistilanteita, mutta kehityksen kannalta niin onhan se kehittävää, vaikka enemmän puolustusta välillä toivoisikin. Mun epävirallinen veskakoutsi Marko aina puhuu mulle, että uskalletaan olla aktiivinen ja haastaa niitä pelaajia. joo. Varsinkin, että jos sieltä tulee jotain 2-0, niin oikeasti otetaan sitten se veto ja jätetään syöttö niille, koska syöttö on aina riski. Niin, tää on. Mut se on jotenkin tosi vaikeet esimerkiksi treeneissä aatella silleen, kun näkee ton maaliedustan tai takatolpa auki niin usein. Vittu. Toskaan voi potkasta tolpalta, kun tää maali yhdessä. Ei mitään! Jalais! Vielä vika päidenvaihto. Vika 20 minä, vedetään kunnia. Ja ok tää on ollut, mutta ei mitään erikoista. Tää kyllä ärsyttää, että pystyt pelaa yhtään niin normisti näiden tolppien takia. Se nyt on mitä se on. Tää maali on vähän paremmin kuin se toinen. Ei se vaikuta mihinkään vastareihin tai suoriin hyökkäyksiin. Oli Mario, mutta ei pompa. Koko aika sai enemmän ja enemmän tatsia ja tuntui, että jäät jopa tietyllä tavalla loppu, jopa vähän kesken, kun rupes enemmän pääsee vauhtiin. Hyvä kappi. Maria. Ei mene ikinä toi. 2-1, mä haluun sen vedon. Sitten jos se menee, niin se on mun maali. Vittu kun mä potkasen vasta. Saatana. Tää meni 47, niin kaveri meni ihan ohi. Okei, otetaan replay tästä näin. Kyllä voidaan ottaa. Mutta sen näköinen suori, mutta seuraava jää vielä tulossa. Vielä vikat tilanteet. Vittu. Eka jäi, mut toinen ei. Alright. Eka tiet kuukauteen takana. Meni kamera kesken jäidä tossa lopussa. Lopussa akku loppu, niin ei varmaan ihan kaikkia CV nähnyt. Mutta anyway, ihan ok fiilis. Ehkä mä oon yllättynyt siitä, että mä oon kuitenkin aika paljon tästä tehnyt niinku juoksua ja tämmöstä niinku perusfysiikkaa. Niin ei kyllä niinku kunnossa huomannut millään tavalla jäällä. Mut sekin on kyllä totta, että jääkunto ja joku juoksukunto tai tämmönen on aika erikseen, mutta eikä se tosta. Pitää tästä tosiaan tätä kesäliigaa, niin mä oon pari kertaa viikossa nyt jäällä tässä näin. Ja saa sit hyvin tatsia ja kuntoa ja kohta tulee uudet kamatkin, niin saa rakennettua. Hei, nyt uusit kamat, mutta kaikki kysyy. Huomenna lähtee niinku tulemaan toimitukseen varusteet. Kuulemma niinku viikko pari kestää, että tulee. Eli varmaan sitten, en tiedä ehtikö ensi jaksoa, mutta ainakin sit sitä seuraavaa, niin on jo uudet kamat. Mutta joo, ei mitään. Hyvä fiilis kesää kohti. Kamo valmistaudutaan taistelemaan sit ykkösveskaripaikasta ees kauteen. Ja hetkinen, mä en oo kertonut teille, missä joukkueessa mä edes pelaan. Jaha, koko maan maalia. Saa nähdä millainen prosessi tää on. Ei vitsi. Noniin, näettekö te mut ihan hyvin? Kai te näette. Alright. Hei, ensinnäkin mä ostin maali itselleni takapihalle, koska mä haluan laittaa mailapelin kuntoon. Ja muutenkin kun skidi kasvaa, niin mä haluan, että sillä on maali, mihin se voi vedellä. Sitten mä voin tuolla maalissa olla ja skidi vetelee ja laittaa ranne kuntoon ja ai että. Project Matthews ja skidi NHL:stä. Noniin, vitsi. En pakota lastani mihinkään. En oikeesti, mutta olisi kyllä kiva, jos totta kai jos olisi. Otetaan vasta. Mutta hei,
Tässä mä nyt ajattelin vetää koko oikeasti. Kertokaa ensinnäkin mitä mieltä setupista. Tää siskon kämpässä ei oo mitään asfalttia, niin tää alusta on vähän vaikea. Mun piti ostaa vetoalusta, sit mä laitoin maton tähän maalin alle. Nyt mä vedän ekan vedon tähän, niin katsotaan. Meneekö maali heti paskaksi vai toimiks tää nyt tälleen mitä mä niinku ajattelin? Ui, se kimpoo aika ikävästi tuolta. Kato tää just tää. Mä laitoin maton tähän alle, koska tässä on terassi. Ja sit tässä on tämmöstä laattaa. Niin eihän se ole kiva, että kiekot on tässä laatalla. Varsinkin kun on jonkun toisen asunto, mutta... Joo, tässä mä ajattelin vedellä. Ehkä mun joku pehmosta pitää tohon laatallekin vetää. Joo, nyt ei näköjään viitti kauhean kovaa vetää, kun nuo kiekot... En oo siis testannut tätä vielä, noi pomppaa aika kovaa tuolta takaisin. Joo. Joo, tähän pitää kehitellä joku isompi pehmuste tai sit No joo, pitää katsoa. Mutta... Hei, missä joukkueessa mä pelaan ensi kaudella? Se on nyt selvinnyt. Ui, mä jään Kirkkonummelle. Salamoihin jäädään. Kamo. Meillä on pari syytä tälle. Meillä on ihan törkeän hyvä porukka. Mä oon tutustunut jonkun verran meidän nyt tai jonkun verran. Aika hyvin tunne jo pelaajat, jotka pelaa jengissä. Ollut vähän saunailtaa vaikka mitä. Ollut ihan hauskaa settiä. Se ei ole tärkeä syy. Mulla tietenkin pelata, mutta on se kiva, että tuntee äijät eikä tarvittaisi tutustua niinku uuteen joukkueeseen. Se on nyt selkeä. Sitten toinen. Salamat viime vuonna kolmosdivarin toisia runkosarjassa. Playoffeissa nyt kävi mitä kävi, mutta kuitenkin kilpailukykyinen joukkue. Sitä ei tarvitse miettiä. Ja sitten sarjasysteemi on muuttumassa tämän kauden jälkeen silleen, että kakkosdivarin saa hakea vapaasti siis tämän kauden jälkeen. Ja Salamat olisi varmasti sielläkin kilpailukykyisiä ja haluaa hakea sinne, niin siinä on hyvä jatkumo kakkosdivari sitten ensi kaudeksi tosta kolmosesta. Sarjasysteemit siis muuttuu vähän tuon A- ja B-liiga systeemin takia, eli kakkosdivarista tulee vähän niinku kolmonen. Ehkä vähän kovempi tasoinen, mutta kuitenkin ymmärrätte pointin. Ja Salamois kyllä joutuu kilpailemaan eri tavalla pelipaikoista, mitä ehkä jossain muualla olisi. Sulla on muita hyviä veskoja, mutta mulla on alun perin sanottu, että sais peliaikaa ja pääsis niinku, periaatteessa olisi itsestä kiinni sit se peliaika. Mutta jonkun verran pelejä pitäisi saada ainakin, että se kuulosti mulle hyvältä ja sitten jos ei saa mitään kiinni, niin sitten ei ansaitse ollakaan siellä maalissa. Ei sen puoleen. Mun pitää kyllä oikeesti kehitellä jotenkin, että nuo kiekot ei pompi tuolta takaisin. Mä haluan siis, mun mailapeli on yksi huonompia osia tästä mun pelistä. Mut mä ajattelin, että kesällä tässä kun vetelee, niin kyllähän se aika minttii varmaan saisi. Toi oli muuten nolla. Mä vedän, mutta jos jollain on jotain vinkkejä mailapeliin veskarille, niin saa kertoa. Mä oon vetänyt nyt näin. Siis kyllähän mä nyt perus niinku lätyt lähtee ja sit toi veto lähtee niinku, kato, ihan ylähyllyllä. Mut ei siinä ole voimaa yhtään. Eli jos mä yritän vaikka purkaa alueelta AV:lla, ei onnistu, en viitti edes kokeilla, ehkä jos lähtisi täydellisesti, mut niin yleensä mun mailalla pysäytän kiekon, syötän, mut näin. Ja sit jos vihu ottaa veskan pois, niin olisi kiva, että pystyisi tekemään häkkiä. Kestääköhän tää mitään oikeesti näitä kiekkoja? Ei vitsi. No joo, ehkä nyt jos sisko kattoo videon, niin en vedä enempää tässä kun tossa joku pehmusta. Mutta semmosia uutisia. En mä nyt suoraan kerro mihin mua pyydettiin, mut paljon lähempää käytännössä luvattiin puolet peleistä kans yhdestä kolmosdivarin joukkueesta. Sitä mä mietin hetken. Mutta Kirkkonummen kuitenkin, vaikka sinne kestää mä pidempään ja kilpailukykyisempi jengi mun mielestä, siinä on parempi jatkumo. Ja en mä niinku huvikseen tätä sarjaa. Ja mä luulen niinku oikeesti kehittyä. Ei se oo mikään vitsi, että mä vedän tätä sarjaa tai tälleen. Kyllä mä luulen oikeesti niinku kehittyä. Ja kyllä se joukkuekin missä pelaat, niin on iso juttu siinä. Se on myös kiva taistella muita veskarit vastaan pelipaikasta, vaikka mä tietenkin haluan pelaa mahdollisimman paljon. Ja sitten tietenkin viime kaudella mä pelasin NHC:ssä harrastesarjaa. Se nyt jää ensi kaudella. Mä tuun ehkä, tai todennäköisesti ehkä, en tiedä mikä siellä tulee olemaan meininki, mutta käymään siellä treeneissä näin, mutta mä tuun pelaa pelejä vaan Salamoissa. Yksi juttu tällä on sekin, että harrastesarjassa tai stadiliigassahan voi siis pelata myös pelejä samaan aikaan, kun sä pelaat divaria, mutta viime vuonna muistan ja tekin näitte, harrastesarja-divaripelit on ihan erilaisia. Et mä haluan vähän niinku tottua siihen divarikiekkoon enempi, että ei tarvis ihan eri. Tai yö ja päivä on eroa niillä peleillä. Mä haluaisin kanssa rehellisesti kertoa teille nyt ehkä tässä niinku viimeisen kuukauden sisään, tai kun kaudet on loppunut, niin ehkä silleen motivaatio on vähän pudonnut. Mä oon semmonen ihminen, joka kyllästyy aika helposti. Ootte varmaan huomannut mun sisällöstä. Tuntuu, että aina kun tekee jotain uutta eka, niin se on siistiä ja sitten siihen vähän kyllästyy ja näin. Sitten siihen pitää löytää semmonen tietty rutiini. Ja totta kai 100% vieläkin vedän tätä sarjaa, todellakin haluan vetää, mutta ehkä mä haluan vaan kertoa teille avoimesti kans mun niinku mentaali, missä mennään. Ja
tulee semmosia hetkiä välillä varsinkin itselle, että pitää vaan niinku tsemppaa ja väkisin jaksaa niinku tehdä asioita. Että just tässä on paljon ollut pari lenkkiä, salipäivää, semmosia, että ei niinku oikeasti halua mennä ja silti niinku väkisin tekee. No väkisin kuulostaa pahalta, mutta silleen niinku pitää tehdä ja niinhän se kuuluukin. Eihän kellään, niinku, jos haluaa kehittyä jossain, et se voi olla mukavuusalue koko aika. Ja semmosia huonoja hetkiä, hyviä motihetkiä, niin tulee kaikille. Että pitää jaksaa. Mun mielestä mä oon aika hyvin vetänyt puoli vuotta tätä sarjaa. Pitää vaan jatkaa samaa. Kyllä se sitten jossain vaiheessa rupeaa näkyä siellä jälkeen enemmän ja enemmän. Tai näkyyhän se jo monilta osin, mutta. Joo, halusin vaan rehellisesti kertoa, missä mennään. Sitten kanssa sisältö. Yksi juttu, minkä kanssa mä oon kamppailu. Siis sisällön kanssa. Mulla on tosi niinku. Mulla on nää NR-kontsit, mulla on franchise-hutit, mulla on Biaprot, mulla on tää IR-lätkä, mulla on blogia, mitä mä teen. Kaikki ei tietenkään aina kerkee. Ja sit kun haluais tehdä kaikkea, mut kun pitää koko aika. Mun pitää tosi paljon niinku priorisoida just mitä tekee. Ja eikö se on mulla itelläkin vaikeeta ja tekin huomaatte, että mulla välillä tulee. Mä vähän ilmoittelen vähän väliin, että nyt tulee tätä sisältöä enemmän ja nyt tätä sisältöä enemmän ja välillä tulee videoissa enemmän tätä ja liveissä enemmän tätä, mutta se johtuu ensinnäkin tosta, mitä mä sanoin, mä ehkä välillä kyllästyn vähän nopeasti ja toinen se, että kun mulla vaihtuu niinku tosi paljon, että välillä musta tuntuu, että hei mä haluan tehdä jotain franchisea, NR-juttuja enemmän, välillä musta tuntuu, että hei mä haluan pelaa IRL-lätkää koko aika. Ja kaikelle ei ole vaan aikaa, niin sit se, ehkä haluan vaan ilmoittaa, että jatkossakin se voi olla sillä, että välillä mun tulee joku NR-into enemmän ja välillä IRL-lätkää into enemmän. Ja se menee vähän väliä, mutta mä yritän pitää, että semmonen treenaaminen ja lätkä, mulla on koko elämä ollut sillä, että se on mennyt aika vaiheittain. NRihän mulla nyt on tullut tasaisesti tässä koko aika ja sehän on mun pääosa mun työstä viihdyttää siinä. Vaikka se on menossa enemmän tähän IRL:ään koko aika. Mutta niin, en mä tiedä mihin mä pyrin tällä. Ehkä vähän tämmönen avautuminen vaan teillekin aina omista jutuista, mitä päässä pyörii. Niin, tärkeää, että tekin vähän tiedätte mitä ajatuksia käy läpi. Ja hei, yksi juttu. Mä oon puhunut puhelimen käytöstä aikaisemminkin. Mulla on ollut ruutu aika siis ihan käsittämätön tässä viimeisen kuukauden. Varsinkin tossa kun oli just kipeänä, niin sit se menee väkisin sieltä, sä oot puhelimen koko ajan. Ja sit on ihan superpaska fiilis. Siis oikeesti. Mä oon niinku miettinyt, että pitäisikö hommaa joku semmonen vanha Nokia ja oikeesti käyttää sitä. Ja sit hommaa joku, tiedätkö NS-työpuhelin, somepuhelin, tiedätkö erikseen. Vois tehdä ihan hyvää. Ja ei kai mulla muuta. Käykää hei hakea kans mun merchi. siellä on linkkideskissä. Toi on muuten HB Promotionin mainos. Nää pyörii HB Promotionin kautta nämä mun merchit. Tää oli vähän lyhyempi unelmajakso tällä kertaa. Mä oon sanonut, että nää pidentyy, mutta niin pitkään aikaan ei oo tullut videota oikeesti unelmasta. Nyt tuntuu, että oli pakko tehdä vähän tämmönen lyhyempikin. Ja nyt tulee katulätkä seuraavaksi, että ensi viikolla saatte taas lisää videoa. Ja mä luulen, kun mä sanoin viimeksi, että unelmaa tulee niinku viime jaksossa, unelmaa tulee ehkä kerran 2 viikossa, niin ehkä ei laiteta näin suoraan semmoista pakkoa sille. Mä sanoisin, että sit kun on kontsaa video, niin sit tulee. Eli joskus voi tulla 2-3 viikkoa, 4 viikkoa putkea, joskus tulee ehkä 1 video 3 viikkoa. Musta tuntuu, että se olisi fiksu. Kun se vaihtelee tosiaan aika paljon, jos on vaikka kipeänä tai nyt on katulätkäturnaus ja ensi viikolla on myös huikeita juttuja tulossa. Että vaikka mitä tässä suunnitteilla. Mutta hei, mä oon nyt pitänyt teitä tässä ihan tarpeeksi pitkään, joten kiitos hei kun katsoitte videon. Kertokaa kommenteissa mitä tykkäsitte ja muistakaa tilata kanava. Se on ilmainen tapa tukea mua. Voitte myös liittyä kanavan jäseneksi. Maksullinen tapa tukea mua. Noniin, kiitos kun katsoitte. Hyvää päivänjatkoa ja